Tieteen ja uskonnon liitto. Tiede ja uskonto ovat ihmisen älykkyyden kaksi vipuvartta, toinen paljastaa aineellisen maailman lait, toinen moraalisen maailman lait. Mutta koska näillä laeilla on sama alkuperä, joka on Jumala, ne eivät voi olla ristiriidassa keskenään. Jos ne ovat ristiriidassa, on järkevää olettaa, että toinen on oikeassa ja toinen väärässä. Jumala ei kuitenkaan voinut tarkoittaa oman työnsä tuhoamista. Siksi näiden ajatusten välinen ilmeinen yhteensopimattomuus todistaa, että niitä on tulkittu väärin molempien osapuolten liiallisen poissulkemisen vuoksi. Tästä syystä meillä on ristiriita, joka on synnyttänyt epäuskoa ja suvaitsemattomuutta. Olemme nyt saavuttaneet tällä planeetalla vaiheen, jossa Kristuksen opetukset on saatava päätökseen ja joidenkin näiden opetusten osien ylle heitetty tarkoituksellinen verho on nostettava. On tullut aika, jolloin tieteen on luovuttava poissulkevasta materialismistaan ja otettava huomioon hengellinen elementti, ja jolloin uskonnon on lakattava jättämästä huomiotta aineen orgaanisia ja muuttumattomia lakeja. Näin molemmista voi tulla kaksi voimaa, jotka nojaavat toisiinsa ja etenevät yhdessä keskinäisessä sopusoinnussa. Silloin uskonto, jota tiede ei enää kumoa ja joka ei enää vastusta tosiasioiden musertavaa logiikkaa, saa horjumattoman voiman, koska se on sopusoinnussa järjen kanssa. Tiede ja uskonto eivät voineet tulla yhteen ennen tätä, koska ne pystyivät näkemään asiat vain omista näkökulmistaan, mikä aiheutti niiden vastavuoroisen torjunnan. Tarvittiin jotain enemmän kuromaan umpeen niitä erottanut kuilu, jotain, joka voisi yhdistää ne. Tämä puuttuva lenkki sisältyy tietoon laeista, jotka hallitsevat henkistä maailmankaikkeutta ja sen suhdetta aineelliseen maailmaan. Nämä lait ovat yhtä muuttumattomia kuin ne, jotka hallitsevat planeettojen liikkeitä ja kaikkien olentojen olemassaoloa. Kun tämä suhde voitiin todistaa kokeellisesti, uusi valo alkoi loistaa, usko alkoi suuntautua järkeen ja järki, joka ei löytänyt uskosta mitään epäloogista, voi lopulta voittaa materialismin. Mutta kuten monissa muissakin asioissa, on aina niitä, jotka jäävät jälkeen, kunnes yleinen edistyksen aalto vetää heidät mukanaan. Jos he päättävät vastustaa liikkeen seuraamisen sijaan, heidät lopulta murskataan. Yli 18 vuosisataa kestäneen kehitystyön jälkeen on nyt käynnissä moraalinen vallankumous, jota henki ohjaa ihmiskunnan saavuttaessa nykyisten mahdollisuuksiensa huipun ja marssiessa kohti uutta aikakautta. On helppo ennustaa seuraukset, jotka aiheuttavat väistämättömiä muutoksia yhteiskunnallisissa suhteissa. Näitä muutoksia on mahdotonta vastustaa, koska ne ovat Jumalan määräämiä ja johdettuja edistyksen laista, joka on Jumalan laki.